Noin nikkeesti. Pitkästä aikaa taas pääsi tämän Robinin kimppuun ja nappasin siitä sitten toi ilman putsarin taustalevyn pois ja ajattelin, että se voi olla helpompi toi kuimurikammio irrottaa siitä, jos se on oikein jämähtänyt, kun se on tuolla paikoillaan. Ja hyvä, että aloin irrottaa, niin vähän saa tässä paikoillaan ensin puhallella tätä. Ja täytyy sanoa, että aika lailla on kyllä mönjää, paskaa täällä uimurikammion pohjalla. Siis tää on ihan, siis voi millähän tätä nyt saisi kuvattua sillä lailla. Ottaa toi alusta. No niin, koitetaan nyt uudemman kerran. Niin. Tää on ihan, en tiedä, ihan tämmöstä. Ei tästä nyt näin hevon persettä, mutta että ihan täynnä tää on tämmöstä kuraa ja mitä nyt on vuosien saatossa sitten tiivistynyt tonne. Pistetään tohon. Siitä nyt näkee vähän sen, minkämoista herkkua siellä oli. Meinaan, niin jos sen olisi saanut käyntiin ja no se olisi sitten lähtenyt sieltä kiertoon. Suutin on tossa. Täytyy ottaa se kiirti siitä. Vai koittaa, pitääkö tää neulaventtiili, letku tohon ja vähän paineella testailla. Kai se täytyy koko runko ottaa irti sieltä. Ei kai siinä mikään muu auta, että ei se ihan paljon pahemmaksi, mä olisin sitä voinut kuvitella, että se olisi ollut hapettunut enemmän, mutta että mutta hyvä nyt näin. En tiedä sitten pitääkö toi neulaventtiili yhtään. Se voi olla, että ei pidä. Senkin voisi kyllä pistetä toi tollain kuvaa ja koetetaanpas. Mä laitoin letkun tohon ja vähän puoletaan painetta ja kyllä se periaatteessa voisi pitää. Hittolainen. Ei se nyt ihan mikään mielettömän huonoa. Varmaan sinne videolle nyt se ääni kuuluu. Mutta kyllä se nyt jotenkin sen sulkee kuitenkin. Niin. Meinaa uutta neulaventtiiliä. Tämmöisen nyt on hankalasta saada. Mutta joskus yritetty hiokki. Se ottaisi tosta. Akseli voi olla kans pikkusen jämähtänyt kiinni. No, sen nyt näkee. Nyt tulee kyllä sitten surkea video tästä näin liian läheltä. Ja höpö höpö paskan jauhantaa vaan pelkästään, mutta että. Onpa se nyt ainakin pois lähdöillään siitä, että. Aika hyvin haisee kyllä sittaantuneelta pensalta, että. Että. Jee, mutta eipä siinä. Täytyy nyt katsoa, kuinka tämän saa. Homman etenee, mutta että. Eiköhän se tästä. Jee, palaillaan näihin kuviin.